Hashtag coachin kohtaus. Jokin aika sitten pyytelin ideoita videoihin ja tässäpä tulee yksi sellainen pyyntö. Innokas katselija heitti ajatuksen kysymyksen siitä, että miksei Suomessa tule 400 metrin juoksijoita. Puhutaan nyt miehistä, toki se voidaan laajentaa myös naisiin, mutta argumentit ja tilastot nyt kaivettuna miehistä. Niin, se on erittäin hyvä kysymys. Siihen ei varmasti yksiselitteistä vastausta ole minulla eikä kenelläkään muulla. Arvauksia toki. Ja jos nyt ennen kuin mennään niihin arvauksiin, niin heitetään vähän tilastotiedettä. Tilastopajaa kaivelin tuossa noin tietoja sieltä. Ja 25 suomalaista on juossut 47.00 tai sitä paremmin, tai oikeastaan tilastoista löytyy, siellä on pari kyllä muun maan kansalaista myös tilastoissa, mutta unohdetaan se tässä vaiheessa. Eli 47.00, 25. tulos kautta aikojen Suomessa, Kai Ekman. Kaikki valtiaan armosta kymmenottelija karpaasi Vaasasta. Ja sitten tietenkin sitä kovemmin on muutamat juosseet. Mutta miksi Matti Välimäki, 46-69, on ainut 2000 vuoden, siis tämän vuosituhannen aikana alle 47 sekuntia juosseista? Miksi? Ja tuokin aika on vuodelta 2009, eli 12 vuotta on menty niin, että kukaan suomalainen ei ole 47 sekunnin alle pystynyt juoksemaan. Syitä on toki varmaan, niin kuin sanoin, monia, mutta itse tässä arvailen muutamia. Yksi on tietenkin se, että 400 metrin juoksu on vaan äärimmäisen rankka laji kisata ja treenata. Siinä sitä kuuluisaa hyvän olon tunnetta ei tarvitse paljon odottaa, kun tehdään kehittäviä harjoituksia. Mutta sehän ei tarkoita sitä, että aina mennään urku auki ja aina mennään oksennus suussa, mutta sitäkin siinä lajissa pitää tehdä, jos aikoo menestyä. Onko niin, että nykypäivänä valmentajat eivät urheilijoilta pysty vaatimaan tarpeeksi myös sitä kovaa harjoittelua? Koska sitä myös 400 metrin juoksussa tarvitaan. Happoa, oksennusta. Uskon, että suomalaisista, jos puhutaan 2000-luvusta tai jopa aikaisemmin, mutta 2000-luvusta, niin perusnopeus on varmasti riittänyt. Mutta se, että ei olla menty oikeassa vaiheessa riittävän kovaa, riittävän paljon myös sen epämiellyttävällä alueelle, eli pois siltä comfort zoneilta niin sanotusti. Onko se niin? Nostaapas keskustelua asiasta tietävät. Kertokaa, mitä mieltä te olette, minkä tekee suomalainen ei alle 47 sekunnin alle ole päässyt, eikä näytänyt ihan hetkeen pääsen. Vai mikä meidän tilanne ja tulevaisuus on? Onko siellä valoa tunnelin päässä? Jos nyt ajatellaan, realisoidaan kuitenkin sitä, että alle 11,5 sekunnin satasen juoksijoita meillä on pilviän pimein. Alle 23 sekunnin 200 metrin juoksijoita vaikka kuinka paljon. Ja 35 sekunnin, 36 sekunnin 300 metrin juoksijoita, niin edespäin, niin edespäin. Jos mietitään niin kuin tavallaan mitä vauhteja pitäisi pystyä juoksemaan, se kokonainen ratakierros. Kaarre suora. No, nostaapa keskustelua. Eli 2009 suomalainen on viimeksi juossut alle 47 sekunnin. Kaiken kaikkiaan historiassa 25 juoksijaa juossut 47.00 tai paremmin Suomessa, tai siis suomalaisista tilastoista. Milloin tulee se seuraava alle 47 sekunnin juoksija? Tuleeko meillä vielä 46 sekunnin alittajia? Ja jos tulee, miksi tulee? Ja jos ei tule, miksi ei tule? Nostaapa keskustelua. Minä jatkan tätä myös. Jatka sinä. Tervetuloa ratakierroksen maailmaan.